ollaan mielenkiintoisen aiheen äärellä. Yes. Mun lempiaiheita on ehdottomasti drum gear. Yes. Eli puhutaan vähän niin kuin rumpuasiaa. Joo. Mennään vähän läpikäymään, minkälaisia juttuja sulta löytyy. Joo. Mä pyysin sua jotakin tuomaan, niin mitä sä oot löytänyt? Tämä oli yksi vaikeimpia tehtäviä. Mä en ehkä ole niin drum gear orientoitunut. Mä siis yllättävänkin pitkään pystyin sitkuttamaan silleen. Mä ajattelin, että mä niinku asemoidun semmoisena vintage-ludareilla soittavana. Eikä sekään ollenkaan huono asia ole. Ei se ollenkaan huono asia ole, mutta sitten aika nopeasti, tai siis yllättävän hitaasti, mutta jossain vaiheessa kävi ilmi, että jos haluaa oikeasti niin kuin työkseen soittaa rumpuja, niin on pakko olla niin kuin jotain muutakin kuin. Tietenkin, jos soittaa jossain bändissä, johon sopii niin kuin vanhat ludarit, niin sittenhän voi painaa koko elämänsä niillä, mutta sitten kun rupesi olemaan monenlaisia työtehtäviä yhtäkkiä, ja sitten alkoi tajus vaan, että mulla on niin kuin, että nyt näistä ei enää tule sitä, mitä niin kuin kaivataan nyt tähän tilanteeseen, niin sit mä rupesin laajentamaan tietenkin sitten. Kysyit sä, niin kuin, mitä mulla on mukana? No, aasinsiltana nyt näihin ludareihin, millä mä siis aloitin, mä joudun poistumaan kuvista hetkeksi. Mä avaan tän. Mä ajattelin, että kukaan ei ole varmaan ollut vielä niin tyhmä, että tois bassorummun. No hei, se on ensimmäinen kerta nyt, kun joku. Ja tää on siis, tää on nyt ehkä tähän vähän temaattisesti tähän, mitä tässä on höpisty, niin tämä on niinku kertomus myös nuoruudesta ja tyhmyydestä tämä kyseinen rumpu. Mutta mun New Soundien jälkeen, niin sitten jo aikaisemminkin mainittu meidän silloisen bändin liideri, niin oli bongannut Musapirtistä Kuopiosta 60-luvun ludarit. Ja siinä oli kaksi lattiatomia, kaksi 16 lattiatomia. Ja 12 ja 13 etutomit ja 22-tuumainen bassorumpu, ja ne rummut on mulla edelleen. Ja sit mä olin niin typerä, että mä en tavallaan tajunnut, että niihin aikoihin myytiin paljon rumpusetteja, missä oli kaksi 16-tuumasta lattiatomia. Mä ajattelin, että tää on ihan hassu. Sitten kun jossakin vaiheessa mä tajusin, että okei, tää on kasattu kahdesta setistä tää setti, niin tässä ei nyt niin kuin tämä vintage-arvo ei ole sillä tavalla, niin kuin, se ei ollut niin kuin mittaamaton. Mutta siis jossain vaiheessa mä olin niin daju, että sitten mä ajattelin, että se toinen 16-tuuminen lattiatomi on niin kuin ylimääräinen, kun mullahan on jo yksi 16-tuuminen lattiatomi. Niin sitten mä teetin siitä bassorummun. Ja nyt mä korostan, että siis älkää kokeilko tätä kotona. Tämä on niin kuin tyhmintä, mitä vanhalle rummulle voi. Joo. Tämä on tyhmintä, mitä vanhalle rummulle voi tehdä, mutta tämä oli ehkä semmoista vaihetta, että ei ollut rahaa, ja sitten mä halusin sitä jatsia vähän soittaa, ja niin kuin näin, niin sitten mä ajattelin, että pitää olla pikku basari. Ja sitten mulla ei ollut kuin 22-tuumaisia, tai itse oli mulla 20, mutta sitten jotenkin siihen aikaan oli yksi semmoinen setti, missä oli 20, mutta kuitenkin mä halusin niin kuin pikku basari, kun sitten mä kuuntelin jotain Bill Stewartin levyjä ja jotain semmoisia, ja sitten niinku ja muita moderneja. Sitten Suomessakin rupesi olemaan niinku tämä uusi ja jatsrumpaleiden sukupolvi oli noussut, että siellä jengillä niinku basarit kuulosti silleen vähän matalammalta kuin vähän korkeammalta kuin mun etutomi nykyään, että siis, et oli tosi korkeita vireitä ja niinku näin, niin sitten mä ajattelin, että pitää olla. Sitten mä teetin ja sitten aika nopeasti rupesin tietenkin ihan niin kuin järkyttävästi katumaan tätä, mutta sitten nyt mä otin tämän oikeastaan sen takia, että nyt mä pitkästä aikaa sattui semmoinen hauska muutamankin eri kuoron säästyskeikka, missä piti soittaa aika hiljaa ja niin kuin dynaamisesti. Ja sitten mä otin tämän tosi pitkästä aikaa niin kuin työtehtäviin mukaan, tämän mun häpeäpilkun. Ja se toimikin ihan mahtavasti. Mä vähän innostuin, että nyt mä en tiedä yhtään, missä vireessä on. Ja niin kuin mä vaan kaivoin sen vaan laatikosta. Mut siis, sulla on jalat siinä. Tässä on jalat. Tämä on siis kerta kaikkiaan Kumu-Pekan tekemä. Mä siis asuin jo vissiin Helsingissä silloin, koska mä oon siis muistaakseni just jo mainitun Pyykön Antin kanssa käynyt siellä Kumun silloisella. Silloin oli vielä siellä Hämeenlinnassa omakotitalon kellarissa se rumpuverstas, niin se väänsi mulle tämmöiset jalat ja sitten tämmöisen, mihin saa pedaalin kiinni. Ja teki ja ilmeisesti se menisi niin kuin näin, että se tulisi varmaan tonne. Tohon, joo, se tulee siihen.
Se tulee niinku siihen, tää on tosi tämmönen niinku enon tekemä viritys ja kalvotkin on näköjään ihan mitä sattuu. Tää mä en ollut valmistautunut edustustehtäviin tänne. Tän setin kanssa näin. Ja sitten nää tulee niinku sitten. Elikkä nyt saa pedaalinkin tuota. Ne pedaali menee sinne kiinni ja nää tulee sitten. Nää tulee sitten näin. Näin. Noin. Siinä se on. Se on siinä. Siinä se on koko komeudessa. Tämä on niinku soiva peli. Se on soiva peli. Ja siis se oli niinku, nyt mä niinku, mä vähän nyt just silloin tammikuussa, kun mulla oli se yksi keikka, missä mä käytin tätä, niin mä vähän innostuin, että mä pitää käydä kalvokaupassa ja pistää niinku tää vähän kiillottaa ja laittaa oikein viimeisen päälle kuntoon, että eiköhän mä jonkun pikkusetin kasaa tänne ympärille. Sitten sulla on tuollakin yksi varmaan niin kuin jalan reikä, niin tuleeko tuohon joku symboli? Siihen saa, mulla on siihen, se ei ole nyt mukana, mutta mulla on siihen siis se semmonen tota niin, tämmönen, L. Se on vanha L, joka menee tuohon ja sit siihen saa sitten jonkun höyrypellin, sit, jos haluaa. Niin no just. Putsa. Mutta joo, tämä on niin kuin. Mitäs vuotta tämä on ollut, kun tämä on tehty? 60, sanoisin, että 66. Se on hyvä vuosi. Joo. Ai että mä rakastan sitä vuotta. Joo. Siihen on syynsä. Joo, ymmärrän. Eikä siitä sen enempää. Mutta sitten tosiaan tämä oli vähän semmoinen, että miten mä nyt on näin pöliä ja miten mä nyt tuhosin tuommoisen hienon vintage-rummun. Mutta sitten tämä on ollut muutamilla keikoilla niin kuin käytössä kyllä ja toiminut aina aika hyvin. Ja sitten hauskinta, mitä tälle rummulle kävi, oli se, että joskus sitten Hirvosen Timo soitti, että oliko sulla joku 16-tuumainen basarista. No joo, että olen, mä oon teettänyt siitä yhdestä Tomista. Että kun koko, tämä on jo sitä aikaa, että koko jazzklubi oli, se oli varmaan siellä vanhalla puolella vielä, niin kuin toispuoliokkeen siinä, niin kuin sen vanhan tota niin, pornoelokuvateatterin tiloissa toimi koko jazzklubi silloin ehkä, tai sitten ne oli jo tossa, no ihan sama. Mm. Kokolla oli kuitenkin siis Bob Moses, joka on siis legendarinen jatsrumpali-hahmo, oli tulossa siis oman bändinsä kanssa kokolle keikalle. Timo oli se jotenkin sinne, siis Hirvonen oli sen sinne jotenkin puukannut. Ja sitten sen Riderissa oli siis 16-tuumainen bassarumpa. Okay. Ja sitten Timo soitti ja sitten mä olin vähän, no, että se on semmoinen viritys, että en mä tiedä. No mutta tuossa kuitenkin. Sitten se keikka oli vielä semmoisena, että mä en itse päässyt sinne, mä olin jossain omalla keikalla. Ja se oli joku viikonloppu ehkä tai jotain tämmöistä, mutta mä olin jossakin menoissa, että mä en nähnyt, mutta siis Bob Moses on soittanut yhden keikalle. Se oli ollut vielä oikein tyytyväinen tähän. Ja tämä on siis, en mä ehkä Bob Mosesta muuten tietäisikään, mutta kun mä oon kuunnellut taas Bright Size Lifea, tätä Methanin legendaarista Bright Size Life-levyä jossain vaiheessa aika paljon. Ja Bob Moses soittaa sillä levyllä todella hienosti rumpuja. Oliko niin sinne sillä levyllä 16-tuumainen bassa? Sitä mä en tiedä. Mutta ei ainakaan tämä. Ei ainakaan tämä, mutta nykyään siis hän soittaa 16-tuumisella basarilla ja tämä on nyt sitten Helsingin keikalla ollut se Bob Mosesin basari. Että aikamoinen, niin miettikääpä sitä. Niin, Bob Mosesin basari. Ja siis se oli vielä, mä olin silleen, että siinä oli, että mä en tiedä mitä siinä oli silloin kiinni, mutta että mä en tiedä mitkähän kalvot mulla siinä on ja mitä. Hirveän, että hei, että ostetaan sitten kalvoja, ei mitään hätää. Että, niin se oli kelvannut semmosenaan. Niin, se oli vaan, yeah, it's fine. Ja sillä oli varmaan se tatsi niin hyvä. Niin, totta kai. Ja kyllähän soittajat soittaa millä vaan. No, sen ämpärin palauttaa siihen, niin hyvin toimii. Joo, kyllä. Mutta joo, hei, mahtava tarina. Joo. Kiitos siitä. Ja, ei ja mitään. Kyllä tämä on mun mielestä tosi onnistunut näköinen virin. Niin, niin. Että, ja siis niin kuin näyttää semmoiselta toimivalta. Että niin, kyllä. Varmaan. Joo, ja siis se on ihan mä 3 viikkoa sitten olen soittanut sitä keikan. Ja tuota, niin, ihan hyvin meni ainakin omasta mielestä. Nostetaanko pois? Nostetaan pois, se on niin hirveä.